Moi, mä oon Krista ja mä työskentelen isännöitsijänä Oiva Isännöinnillä. Isännöitsijän työssä yhdistyvät hallinnolliset tehtävät, tekninen osaaminen ja ihmisten kanssa työskentely. Työni onkin todella monipuolista ja vaihtelevaa. Mä tykkään haasteiden ratkaisemisesta ja siitä, että voin auttaa taloyhtiöitä toimimaan sujuvasti ja tehokkaasti. Parasta on, kun saan asiat rullaamaan ja näkee konkreettisia tuloksia. Esimerkiksi, jos on onnistunut remontti, saat asiakkaalta kiitosta ja hallitus on tyytyväinen, siitä tulee aina hyvälle mielelle. Täällä on meidän Salla ja hän on kiinteistösihteeri. Parasta on ihmisten kanssa työskentely ja ongelmien ratkaiseminen. On mahtavaa nähdä, miten pienetkin parannukset voi tehdä suuren eron asukkaiden arjessa. Oiva Isännöinti on kotimainen avainlippuyritys. Meillä panostetaan aina paikallisuuteen, eli tunnetaan alueen taloyhtiöt ja niiden haasteet, jotta voidaan aidosti palvella meidän asiakkaita parhaalla mahdollisella tavalla. Me erotutaan muista sillä, että me tarjotaan laadukkaiden isännöintipalveluiden lisäksi myös uusimmat työvälineet ja innovatiiviset ratkaisut, joita kehitetään jatkuvasti. Meidän tiimi koostuu osaavista ja motivoituneista tyypeistä, joihin voi luottaa ja jonka kanssa on kiva tehdä töitä. Täällä on Tuomo. No. Missä? Täällä. Ja Tuomo on meidän yksikön päällikkö. Moikka. Mikka, meidän tradenomiharjoittelija. Siellä on myös Antti, meidän kirjanpitäjä. Ja Veli-Pekka, meidän tekninen isännöitsijä. Ja vaikka me ollaankin iso yritys, niin täällä vallitsee sellainen pienen yrityksen henki, jossa jokainen saa olla oma itsensä ja kokee tulevansa arvostetuksi. Täällä on hyvä olla töissä.